Tuula Haatainen, te luennoitte juuri Eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit luentosarjassa. Kampanjassanne te olette puhuneet feministisestä ulkopolitiikasta. Mitä feministinen ulkopolitiikka on esimerkiksi suurvaltasuhteita hoidettaessa? Se tarkoittaa sitä, että kaikessa politiikan tekemisessä otetaan mukaan naisten mukaan ottaminen eri prosesseihin. Mä otan esimerkin vaikka jostain kriisialueesta, jossa on ollut konflikti, niin usein näihin rauhan neuvotteluihin osallistuu kriisiin, osallistuu niiden osapuolten miehet, puhutaan sotalordeista tai niistä, jotka ovat olleet siinä kriisiä aiheuttamassa ja tekemässä. Ja useimmiten naiset jäävät syrjään, eivät ole siinä rauhan neuvotteluprosessissa, eivätkä myöskään sen yhteiskunnan jälkeen rakentamisprosessissa millään tavalla mukana. Ja nyt kuitenkin on osoitettu, että kun naiset otetaan mukaan näihin prosesseihin, niissä käydään perusteellisemmat keskustelut, rauhanprosessista tulee kestävämpi ja koko yhteiskunta saadaan paremmin mukaan. Tämä koskee suurvaltasuhteiden, tehtiin mitä tahansa, niin naisten pitää olla mukana näissä kaikissa toiminnoissa. Mutta se ei riitä yksinomaan, että naiset on mukana, vaan se on myös lähestymistapa. Eli siihen liittyy hyvin vahvasti tasa-arvo ja tämmöinen hyvinvointiyhteiskuntaperiaate ja se, että eriarvostumista kitketään. Eli se on hyvin vahvasti tämmöinen laajan turvallisuuden käsite, joka pitäisi nyt saada vahvemmin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Kiitos Tuula Haatainen. Kiitos.